Terve sinne YouTubeen katsojille, tässä on MC-poika, pelataan vähän Minecraft Let's Playtä. Ja jatketaan sitä mihin jäätiin. Elikkä Minecraft Let's Playtä osa kakkonen. Kas niin. Laitetaan tänne vähän puita. Ja lähdetään vaikka mainaan nyt tässä alussa. Mä tarvin kyllä puuta, jos me lähdetään mainaa. Ja mulla ei oo nyt mitään moodia päällä. Kuten mä sanoin ykkösosassa. Minne tehtäis kaivos? Tehäänkin talo kaivos. Tästä tulee kaivostalo. Tästä. Lähdetään tästä liikenteeseen. Meillä ei ole vielä mitään tortseja tai semmoista, että mä en saa valoa kyllä ihan tässä heti. No ja nyt alkaa tää pimeys kohta tulemaan. Ja minä kyllä arvostan sitä, että te näette näissä videoissa, mutta kun en voi asialle mitään ennen kuin on löytynyt hiiltä. Mä voisin kyllä tehdä puuhiiltä ja niistä tehdä tortseja. Mennään ylös ja aetaan puuta lisää. Ja mä saatan tehdä samana päivänä näitä videoita lisää. Nyt kun mä teen tämän videon, niin on kello on 19.45 ja päivämäärä on 18.2.2014. Ja nyt katson tätä puuta. No nyt se yö tulee, sen mä voin sanoa, että nyt se yö tulee. Lakataan minun pikkumiakalla lehmä. Että silloin kun mä hakkaan joku perässä, niin siinä laki hirveesti. Nyt takas kylälle. Ei olla vielä saatu. Yllättävä. No, onks meillä kiveä? On. Käydään paistamassa. Kaskas. Mutta mennään nyt kotiin. Mikä nyt vitsi? Kotiin siitä, jos ei täällä ole kuolla zombeille. Onks mulla normaali? On. Sitten mennään äkkiä. Homeen ja craftetään tästä pari uunia. No niin paljon kuin saadaan craftettyä. Ja saadaan craftettyä vain yksi. Ne. Niin tota noin. Nyt odotellaan, että tästä tulee vähän puuhiiltä. Nyt craftataan tästä 4 soihtua. Näin. Otetaan nyt muutama. Tästä näin. No mä teen kivi miekan ja pikin. Sitten sujuu kaikki paljon paremmin.
Ja ei rautaakaan kuluta ihan heti. Noin, laitetaan tästä tälläin näin. Sitten mä luen, että poltetaan ihan noin kaikki vaan silleen. Ei kai oo zombeja. Ei oo näkynyt zombeja vielä. Vielä yksi puuhiili, niin sitten päästään vähän mainaamaan. Mä tiedän, että jotkut ei tykkää mainaamisesta, kuten minä, että videon tekijä mainaa. Mutta tästä tulee nyt main-video. Paistaa tästä vielä vähän pihviäni. Niin ei lopu ruokakaan kesken. Noin. Tää texture pack on niin siistiä. Voitte sanoa, jos te haluatte normi texture packin kommenteissa. Et jos te ette tykkää tästä texture packista. Täällä on jossakin jump skelluja. Mulla tää sound packi. Ne skelluu ne plump plump kuulostaa tollaselta hengitykseltä. Missä se on täällä? Missä se skelluu? Purkataas täältä ikkunasta vielä. Hetkone. Noin. Kurkataan niin tästä ikkunasta. Ei näy. Yritetään päästä mainille ilman, että zombit käy kimppuun. Koska mä en jaksa tätä videoa vaan odotellessa siellä. Ja täytyis tuohonkin rakentaa ovi. Minäs tänne ihan alas ja sit laitetaan tortsi. Hetkone. Jos se tulee tuolta, niin ja kaivetaan tästä. Mennään johonkin tiettyyn syvyyteen. Oho, nyt tuli virhe. Käytetään tätä. Noin. Laitetaan tätä niin kauan, kunnes löytyy jotain arvotavaraa. Tai sitten, että hajoaa tää pikki. Tää kivipikki. Ja tässä videossa te näette mulla lagis enemmän. Mutta mulla ei lagi niin paljon. Kun mä katson itse mun videoita, niin ei ne lagii enemmän videossa kuin siinä kun mä pelaan. Niin mulla ei siksi lagi niin paljon kuin te voitte luulla. Kato hiiltä. Olisi löytynyt vaan, että oltais menty alaspäin. No. Te ainakin näitte, ettei minä käyttänyt X-leitä, ettei minulla ole nyt sitä. Ja sanon sen taas, että minä en käytä X-reitä kuin videoissa. Mutta te voitte myös sanoa kommenteissa, ettei käytä yhdessäkään videossa X-reitä. Kommenteissa, että käytänkö vai enkö käytä. Mut mä en viitti käyttää kuin videoissa X-reitä. Jatketaan tästä tällä vaan normaalisti. Mennään kymppikorkeuteen. Oho.
Ja mulla ei oo nyt päällä mitään modeja. Mulla ei oo mitään muuta kuin teksturepäkkejä. Nyt löytyy rautaa. Just ettei erota näitä kahta, niin mä käytän kivipikkeä niin kauan kunnes löytää vaikka kultaa tai timua tai semmoista. Mä ehkä seuraavaan videon otan normitekstuure päkin, että te erotatte nää pikit ja semmoset. Niin ja siis me aletaan ehkä tekemään videoita tekkitistä mun kaverin kanssa. Ja hän tietää tekkitistä vähän enemmän kuin minä. Mut mä tiedän enemmän normi MC:stä eli Minecraftista. Ja sitten MC, se on sitä kuitenkin päätellä mun nimen, että Minecraft-poika. MC-poika. Siitä voittekin päätellä jo. Ja mun Skypessäkin mun nimi on Minecraft-poika alaviiva. Siis mun minenimi, joka onkin tällainen. Ja älkää kysykö kommenteissa, miksi minulla on minun oikea nimi, sillä en puhu siitä yhtään. Ja olin silloin pieni kuin teissäin. Wow. Hyvä, että ruvettiin hakkaan näitä kuoleja. Nyt jatketaan tää alaspäin kuitenkin. Tämä. Jatketaan vielä vähän alaspäin. Tää hajoo ihan juuri tää kivipikki. Joten noin, nyt mä rupeen käyttää rautapikkiä. Dup, dup. Noin. Ja katsojat ei varmaan näe nyt mitään ja nyt näkevät. Noin, oltaiskohan me jo Dungeonin korkeudessa. Heidän ääni kuuluu. Mennään vielä yksi kierros. Sitten mennään vähän alaspäin. Se kuulostaisi tuleva tuolta, joten mennään tälläin. Sieltä se löytyi. Ja what you doing, creeper? Mitä vitsi, miten toi creepu on noin nopea? Ja mä sanon tässä, että käytän ostettua frapsia mun videoissa. Ja laittakaa myös kommenteissa, että näkee sen kuinka pitkän videon olen tehnyt. Hello, creeper. And hello again. Mennään tälläin vähän alaspäin. Mennään tästä taas vähän suoraan. No. Tää video saattaa olla tässä. Tässä on saattanut mennä joku sen 10 minuuttia. En kyllä tiedä, mutta hyi vitsi. Riippuu lähellä sinä väkeä. Mille sinä väkeä kriippuu? Tuu sitä taas pomppis siihen. Tuu. Kaivetaan itsemme ja sitten vähän tänne päin. Osuma. Käytetään PvP-lyöntiä. Noin.
kultaa. Toivottavasti pärjätään näille. Se on jänniä ääniä. Ui vitsi, spideri. Tuu vitsi nyt alas. Voitko sä uskalla? Ei tullut sieltä vielä. Tuliskohan se sieltä alas? Se tulee. Hello. Hello. Ei sitten. Alas. Tuun alas sieltä. No. Päätän tämän videon ehkä sitten tähän. Tykätkää videosta ja supatkaa ja jakakaa myös kavereillenne minun kanavaani. Ja lähettäkää kommenteissa se, miten minä saan frapsiin sen, että näkee kuinka kauan on kuvattu. Ja niin, tässä oli MC-poika ja tehdään seuraavassa jaksossa. Näkemiin.